Onko me veikkaan, että me feilataan tää? Niin kuin kaikki muutkin, että vittu tehtävät. Oh, tänne aurinkolasku. Onko okay, that stealthinen? Capture! No mitä capturea? Musta tuntuu, että capture... Jos niin sitä havaitaan oikeassa elämässä. Voi vittu. Musta tuntuu, että capture ei meidän vahvuuksia. Se kuulostaa liian stealthimäisiä. Joku nähti jo. Ei nähty. Ei nähty. Kyllä nähdään, se meni melkein täyteen, mutta se ei mennyt täyteen. Vittu, mikäköhän nappi se nyt taas oli? Ei toi. Toi nyt joku nähti. Ei nähty. Näin se vaan meni silleen lähet. Vittu, Eko! Voi vittu, kuka vittu tossa oli? Se viskoo jotain tulipallon näräs eteen tästä, koska te kusitte tän. Mä yritän tappaa sitä jotain. Vau, wow, täällä on kunnon mähinät käynnissä! Tuo nyt heti se... Voi vittu! Miks me ollaan niin paskoja tässä pelissä? Miks tää pitää mennä näin? Tuo... Miks me... Why are we like this? Voi vittu, just heti kun... Vähäksi aikaa tuli hiljasta, sit alkaa taas tää musiikki. Hyvät musiikki. Sä katsat! Sä katsat! Näkö ruumiin. Sä katsat! Mä vakaan sä murhannu näitä. Mä en päätäis liikkuu mihinkään. Havaita. Player discovered! Taustiina! Hey, nobody saw nothing! Mä en päättäis liikkuu minnekään, kun toi kattoo tänne. Mitä vittua mä teen tolle? Mä en päättäis liikkuu tänne minnekään, toi kattoo tänne ihan koko ajan. Se vaan heitti tulipallo tohon yhtäkkiä. Mä vedin joku amnesiapiilu tohon. Mitä vittua et voi sanoa? Mä amnesioin ton. Mitä meidän pitäis niinku tehdä tässä? No jotain capturea, mut musta tuntuu, että capture ei ole meidän vahvuus. Miks tää ei kuollu? Oo, mut räätettiin. Ei vittu! Ara. Me failtää, jos sä kuolet. Miks tää kaikki on vitu alertit? Miksi nää kaikki onhan vitua lörteet nää tyypit täällä? Niin kyllä tänne ei voi mennä minnekään, kaikki onhan vitua lörteet. No mitä haju, mikä tää kakkaa? Mikä mulla? Minne pitää mennä? Aaaa. Niin, mutta mä löytän nyt täällä vitusti rahaa, mä oon sitä. En me saada niitä rahaa, kun ei kuitenkaan onnistu tässä. No, missä meidän objektive on? Rahe. I think I am close. Tää lähti karkuun! Ok, nyt oikeesti super stealth. Voi vittu! Toi on muuten toi target tos, mutta vie ne nyt vittuun, niin mä saan tän meidän targetin tästä. Voi vittu! Oi, perse, mä en tiedä, mitä sille piti tehdä sille targetille. Se piti nokäyttää ja sit kaattaa kantoa. Se lähti karkuun. Jos mä näkin sut, niin ei varmaan niin, jäänyt. Niin, kaikki vittu! Se lähti karkuun, kun mä juoksin sitten päin. Voi vittu! Okei, nyt oikeesti.
jos kuolee nyt tässä pelissä, niin sit kuolee oikeesti. Joo, jos kuolee tässä pelissä, niin kuolee oikeesti. I agree. Jos ei kuole tässä pelissä, niin sit saa kuolemattomuuden oikeassa elämässä. Sit oikee Steltmaster. Yksi perseet. Mä koto ei nähnyt, mutta vaan hyppäs mun läpi. Ne tuli perseet, on vähän perseet. Oho, Rahe. Älä tuu tästä yli. Jes, mä just tein knockouttaa, että on sun just heräämys. Player discover, ok, Mitä vittu saatanaa? Mitä tapahtuu? Mä oon täällä ihan vittu yksi tää ninja elämässä. Silleen true ninja. Tämmönen hattu jäpä yhtäkkiä vaan. Hattu jäpä? Niin on semmonen kuin oikea samurai. Vittu saatana! Mitä tapahtuu? Mä oon menit tosta läpi. Player discovered. Se ei sitten tannu mua tolleen niinku kovasti. Mitä no jos nää mua täältä? Tää on kunnon tämmönen salapaikka. Ampuuks toi mua? Jos täältä pääsee yhtään mihinkään. Okei, mä lähden nyt tonne katsomaan vähän asioita. Tossa tyyppi. That's not good. Yks tää ei vaan tulipallo, ei täällä ihan ilman syyt. Ei. Mä en näy yhtäkään tulipalloa missään. Player discovered. Mä vaan heitän näitä kumoa. Rahe. Mikä teidän tilanne on? Kattoo mua, mut se ei tee mitään. Se ei hyökkää mun kimppuun, eikä myöskään liiku pois. Täällä on vähän vitusti dudeja täällä jossain palatsissa. Mä oon kyllä aika vaan Rahea kans. Player discover, tää on meidän neljäs discover. Vittu, kuoleeks mä tähän? En kuole. Älkää nyt kuole, kun mun menee ihan vitu hyvin tällä hetkellä. Joo, mullakin. Mu- Sä sulle ei mene. Oh! Ei vaan, hei, siis mä löysin targetin! Joo, sisään sisällä. Mä tapoin sen! Ei vittu, tästä tuli toinen tyyppi! Ei tätä targettia! Hei, tulkaa auttaa! Mä kuolen tänne! Vittu. Too bad. Mä tapaan tän yhden jäpä tässä näiden kaikki edes. Voi saa! Tää lukko mukana. Tää vitu kärrä. Suojelkaa mua. Tää ukko kannus. Mission fail. Mulla oli tää ukko vittu seläs jo. Kui vitusti täällä on näitä tyyppejä? Ai kato, mä saan ihan lähtee. Ah vittu, mä vittu. Voi vittu, kiekko kuoli. Kuka ei suojellu mua? Voi saatana. On se ukko vittu seläs siellä. Koko kylä perästä. Silleen rauhassa. Jokainen mennään yhdessä ja rauhassa. Kaikki mentiin ihan eri suuntiin. Kaikki vetää tätä ihan hirveet speedrunit. Kauheen kiire. Tääkin ei oo. Niinku discoverilla on aijat joka kerta. Ja me ollaan taas asiaa eri teille, ei se haittaa. It is what it is. Mulla on nyt. Mä oon speedrunnut tosi pitkällä. Tää on hyvä reikkä mulla. Mäkin tykkään tästä mun reitistä. Ja sun
on kyllä riskinsä. Ei kukaan ees huojailu mua sillä aikaa, kun mä en poissa. Tässä ei ole rahoja tällä kertaa. Tällä kertaa on rahoja. Hold to carry, hold to carry! No niin, hyvä. Onko se tyyppi kannos? Joo. Vittu, täällä on kunnon veret vaan jäljen. Ei. No, sulla oli se kannos. Se on ihan... Mitä tapahtuu? Small things, ei mitään. No niin, mulla on tää kannas. No niin, hyvä. Nice. No niin, lähetään vittuun täältä. Yksi äijä tossa. Seuraavaks sua. Tossa on yksi keltainen tyyppi. Mitä tapahtuu? Joku on discovered. Oh my god! Nyt se on minä! Nyt se on minä! Nyt se on minä! Ei haittaa, I'm a master ninja. Hei! Mä kuolen! Okei, mä kuolen. Tää löys. Yes, ihan easy. Tää äijä vaan, kun sä oot viskonut sitä täällä. Vaan se kuoli. Ei! Voi vittu teidän kanssa! Varmaan se kuoli tosta. Ei se ole joku 5 metriä, eikö se pudotus? tai 10. Oh, wow. Rasa kuoli siitä. Who would have known? Hupsista. Okay, mä restartaan tämän meille vielä kerran.